Topi Petteri alustaa. No niin, siis nythän on näin, että tässä kateellisten norsujen Albaniassa ollaan aina rankaisemassa siitä, että menestyy. Ja saman aikaan jotakin hiivatin sosiaalipummeja hyysetään, kun tällainen rehellinen liikemies... Bingo! Ei ole! Mitä? Nyt joo! Mitä te kaksi puhuitte? Meillä on tämmönen peli nimeltä Topi Petteri Bingo. Niin. Bingo. Mitä? Niin, että aina kun Topi Petteri pitää puheenvuoron, niin meillä on tällainen ruudukko, 4 vaakaa ja 4 pystyy. Joo, ja sitten numeroiden sijasta täällä käytetään tämmöisiä termejä, joita Topi Petteri aina viljelee. Niin.